Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. NZXT esitteli hiljattain uuden heidän SFF-kokoisen, eli Small Form Factor-kokoisen H2 Flow-kotelon sekä uuden C850 SFX Gold virtalähteen. Anna arvaan. Joo. Me päästään rakentamaan näistä kokoonpanoa. Ei ole muuten hetken kokoonpanoa tässä nyt rakennettu. Niin, saati sitten tämmöistä, tämähän on mini ITX-kokoinen kokoonpano. Voitaneen varmaan heti, kuten kuvasta näkyy, niin on vähän suurikokoinen ehkä mini ITX-kotelo kyseessä. Kyllä, mutta ennen sitä kyseessä on siis kaupallinen yhteistyö NZXT:n kanssa ja ei ole mikään tuotetesti tai arvostelu, vaan rakennetaan buildi nyt perustuen tähän koteloon ja tähän poveriin. Niin, ja näihin muihin osiin, mitä meillä tässä on. Ja joo, kyllä NZXT on vaan yksinkertaisesti todennut, että tässä on osaavat kaverit, jotka pystyy demonstroimaan tämän tietokoneen kasaamisen. Tämä voi olla myös jälleen kerran tämä opasvideokonsepti, että joko tämä tehdään tämän videon oppien mukaan tai sitä tehdään täysin päinvastoin, mitä tässä videossa tapahtuu. Ja se selviää vasta, kun video etenee, että miten tänään. Joo, kyllä. Mutta ensin nyt tosiaan tämä kotelo, eli tämän suositushintahan Euroopassa 150 €. Editori pistää tuohon noin mitat ja litramäärän ja yksinkertainen rakenne, tuommoinen vähän niin kuin mesh-verkko, tai ei toi nyt ole verkko, mutta mesh-paneelit ympäriinsä ja sitten on ihan kunnon ikkuna tuossa noin niin kuin sitten prosessorin kohdalla. Niin, emolevyn puolella niin sanotusti. Joo. Mennään rakenteeseen hetken päästä vähän tarkemmin. Sisään, joo. Sitten meillä oli tässä heidän uusi C850 SFX Gold, eli SFX-kokoinen mini ITX-kokoonpanoihin tarkoitettu pienikokoinen virtalähde ja uusimmilla ATX 3.1 standardeilla, eli löytyy noin Nvidian näytönohjelmien virtaliittimet ja 80 Plus Gold sitten nimensä mukaisesti on toi hyötysuhde. kyllä, ja löytyy Zerofan RPM-modeet. Joo, eli lepotilassa tuuletin pyöri ja modulaarisuus siitä. Kyllä, Ja joo. sitten NZXT on lähettänyt myös muita palikoita nyt tähän kokonaisuuteen. Eli tässä on heidän toi Kraken Elite 280 RGB All-in-One nestejäähy. Ja tämä asennetaan tuohon koteloon nyt sitten tähän etupaneeliin, joka vetää 140 mm tuulettimia tai 2 kappaletta niitä, eli 280 jäähdyttimen. Kattoon pystyy asentamaan pelkästään tuulettimia. Niin, ja täällähän on tuulettimet paikalla, niin kuin kohta nähdään, mutta sitä varten meillä on nyt sitten täällä tämmöinen F240X, mikä on tämmöinen niin integroidulla rungolla varustettu 2 tuulettimen toteutus. Vaihdetaan se varmaan tuonne tilalle vai mitä? Minkä takia tämä vaihdetaan vielä siihen? Siinä on RGB-valot ja Juuri täällä näin, ei. hyvä. Täällä on tyylikkäät mustat. Just näin. Haluaa ottaa ne Mutta pois. valmistaja tietää kyllä, mikä miellyttää minua ja katsojia. Aika hillityt on. On joo, kyllä. Ja tässä oli nyt nämä NZXT:n palikat tähän kokoonpanoon. Sitten voidaan vielä tuosta käydä mitä muita osia sinne tulee. Eli otetaan itse asiassa näytön ohjaimesta, koska se on vähän semmoinen rajoittava tekijä. Niin, varsinkin tämmöisissä pienemmissä Niin, kokoonpanoissa. joo. Mitäs tässä oli? Näyttikö sen maksimipituus oli noin? 33 senttiä. Joo, okei. Joo, ja- Eli nykypäivänä näyttikset on turvonnut nyt viimeisimmissä sukupolvissa sellaisiin mittoihin, että ihan huippumalleja ei saa enää mahtumaan isoimpia. Mutta toisaalta sitten taas tämän kokoinen kokoonpano, niin mä en tiedä, onko se kovin tarpeen mukaistakaan laittaa sinne kaikista kovinta kiuasta. Tämä meidän valinta on nyt ehkä semmoinen sekä hinnaltaan että myöskin kooltaan niin semmoinen aika järkevä. No joo. Kun rakennetaan nyt suorituskykyistä PC:tä, mä nyt ehkä painotan sitä. Ei mikään budjettiratkaisu. Suorituskykyistä pienikokoista tietokonetta rakennetaan jo, eli 5070 Ti Asuksen Prime. Ja tämä on nyt aika hyvä sinne. Tämä oli vähän reilu 30 senttiä pitkä ja 33 senttiä oli tuossa maksimi. Ja ne kaikkein mörssärinäytön ohjelmat on jotain 36 senttiä, eli niitä sitten sinne ei mahdu. Eli joo, tämä tulee näytönohjaimeksi, eli pieni semmoinen niin valintaprosessi täytyy mittojen suhteen tehdä näytönohjaimen kanssa. Juu. Ja sitten prosessorina AMDn uunituore Ryzen 7 9850 X3D. Ja siihen sitten kylkee, mä oikein tiedä miten tätä nyt kuvailisi, mutta joo, G-Skillin Trident Z Neo RGB 32 gigatavua. DDR5 6000 nopeuden muistia, siitä ei nyt ehkä tässä markkinatilanteessa sen enempää. Sitten Samsungin uusin 9100 Pro M2 SSD. Teranen, joo, siinä on kirjoitusnopeudet PCI Express 5 mallilla. Oi! No niin, mikäs sieltä nyt tippuu? Prosessori. Mutta se tippuu onneksi tulee mukavin päin. Sitten vielä emolevyksi otetaan tää Asuksen mini ITX-kokoinen ROG Strix X870-i Gaming Wi-Fi. Eli siinä on paljon tavaraa pienellä emolevyalalla. Joutuu menemään vähän ylöskin päin tuossa kerrosrakenteessa. Mutta näistä osista nyt sitten pitäisi saada suorituskykyinen, pienehkö kokoinen
kohtalaisen ilmavirtava pelikokoonpano. Juu, mennään, RGB-valoilla. ruvetaan hommia ja otetaan kotelosta tarkempaa syyniä. Paneelithan on tästä tämmöisiä työkaluttomia, eli siellä on tommoset metallinastat. Nupi, joo, ja on tämmöiset hyvin pienestä reitetystä, niin tämmöistä vähän mesh-henkistä. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainittiin, tämä ei ole mikään pienimmästä päästä oleva Mini ITX-kotelo, tämä on 43 senttiä korkea. Joo. Tässähän oli niin kuin NZXT:llähän suoraan tarkoituksena, että tämä on niin kuin helppo rakentaa ja helppo valita komponentit. Ja sitten myös tämmöinen silti suht kompaktin kokoinen. Tästä lähtee pieni ikkuna. Tämä on vähän tummennettu. Joo, näyttäisi olevan. Ikkuna tuosta kyljestä, josta on sitten mukava näkymä tähän emolevy, Mini ITX emolevyyn. Ja täällähän on sitten, mukana tulee tämä Riser-kaapeli. Juu, PCX5. Juu, eli tämä sitten kiepsauttaa näytönohjaimen tänne toiselle puolelle. Eli tässä on niin kaksoiskammiorakenne. Niin, tämä on sandwichi käytännössä, mutta vaan pystyasennossa. Emolevy tuolla ja näytönohjain tuolla. Sitten mä otan vielä tämän. Tässä ei nyt toistaiseksi mitään ruuveja. Mites tämä? Sä unohdit ottaa täällä osaa. En mä vielä mitään unohtanut. Mä siirryin jo tänne takapuolelle. Sä siirryit ennen aikojas. Eli tämä alaosan verkkokin lähtee täältä ihan yhtä lailla. Kyllä. Ja ilman työkaluja sekin. Ja siis virtalähdehän tulee tänne alas, emolevy tähän ylös ja näytönohjain tänne taakse. Jep. Otetaan vielä tää etupaneelin verkko tai levy irti. Ja mä sanon nyt tässä kohtaa, että täältä niin etupaneelin alaosastahan löytyy nyt sitten virtanappi, sitten löytyy 2 USB A:ta, sitten löytyy 1 USB C ja sitten löytyy 3,5 mm yhdistelmä kuuloke mikkiliiti. Jep. Ja tuossa virtanapissa oli myös vielä valo. Ja sitten jos nyt monipuolista sisältöä vielä käydään läpi, niin täällähän on pohjassa sitten 2 paikkaa 2,5 tuuman 100 asemille. Tähän eteenhän nyt sitten, tähän mahtuu, tässä on niinku kiskot, niin tähän mahtuu 120 milliset tuulettimet 2 kappaletta tai 140 millisiä. Tiedätkö mitä? Tuulettimia 2 kappaletta. Jos vielä haluat niinku eksternaalisesti operoida, niin tämän saa tämän koko kelkan tästä irti. Täällä on 2 ruuvia ylhäällä. Ja itse asiassa se jäähdyt, jos käytetään all-in-onea tai jotain jäähdytintä, niin tässähän asennetaan tämmöisiä sandwichia, eli tuulettimet tänne ulkopuolelle ja jäähdytin tänne sisäpuolelle. Juu, eli että se mahtuu sitten tänne väliin etupaneelin alle se. Joo. No niin, mä väittäisin, että näillä me päästään nyt aika pitkälle niin tässä kotelon esittelyssä. Nyt ruvetaan tekemään moniajoa. Sä tänne virtalähteeseen nyt sitten operoit modulaarisesti kaapelit. Laitan virtalähde ensimmäisenä. No kun se on nyt tässä nyt tavallaan myös videolla tämmönen on söpö. roolissa. Tämmönen SFX Poveri on söpö. Ui että tää on söpö. Aina unohtuu. Sitten prosessori AM5 kantaa. Noin. Sitten M2 SSD täältä näin ja sehän asentuu sitten tähän liittimeen. Noin ja sitten tohon lukittuu. Ja sen jälkeen sitten tää jäähdytyslevy asennetaan paikoille. Noin. Sitten vielä viimeisen muistikammat. Yleensä kun tämmösiä Mini ITX kokoonpanoja kun kasataan, niin voi olla, että tää on sen verran ahdasta puuhaa sit työskennellä tuolla, että nämä voidaan joutua nämä muistikammat ottamaan 1 tai useampaa kertaa vielä irti, mutta laitetaan ne tohon noin jemmaa asennuksen ajaksi, jos ei muuta. Noin, ja siitä näyttiksen virtapiuha sitten viimeisenä. Tässä on muuten tämmöiset, mitä käännätte virallinen nimi, tämmöiset miniliittimet. Mikrokokoiset liittimet. Tavallista pienemmät nämä Poveri. Säästyy vähän tilaa. Itse Poveri on pienempi, liittimetkin on pienempiä. Eli Juha, se oli sivusuojautusjärjestelmä. Joo, ja sun pitää nyt katsoa, että siellä on suurin piirtein. Monellako ruuvilla menee? 2:llahan nää. Ristikkäin. Se on kuitenkin jo niinku Sampsa trademark. Noin. Se on siellä. Ja luonnollisestikin tuuletin ulospäin, että tässä on verkkopaneeli. Niin. Onko siellä tommoset niinku, pitkät konekierteellä olevat ruuvit? Ensimmäinen lähti tosta nyt pois. No ja niin siellä on piuhatkin tietysti. No nää näyttää, nämä vakiotuulettimet ollaan vähän 3-pinnisellä liittimellä, eli Mutta ollaan noissa, onhan tuossa tuplastäkissä, jonka siinä joku oma liitäntä ja kontrolli. no mä luulen, että ne on ainakin PVM-ohjattavat, ne kun ne on kuitenkin tommoset erilliset, niin me nähdään se kohta. Täällä on tämmönen hauska kaukalo niin täällä kotelon yläosassa nyt käytännössä. Hauska kaukalo. Niin. Saatko sä sitä pakettia auki vai? Kato, täältä tulee kaapelit tommosessa omassa
sykkyrässä. Tässä on nyt tää NZXT:n oma liitäntä. Ja sitten tässä on itse asiassa tämmönen adapteri, eli tästä menee nyt tuuletin ja RGB. Niin, eli jossain NZXT:n omissa toteutuksissa, niin tällä samalla piuhalla saa vietyä sekä tuuletin niin virrat että valaistuskumman, mutta jos haluaa käyttää yleisen standardin mukaan, niin sitten lyödään vaan pikku adapteri siihen väliin. Täällä on muuten RGB molemmilla puolilla, eli sillä on väliä kummin päitä asennetaan. Kyllä oli just eikä melkein mitoitettu toi. Ja tämä tulee nyt sitten tonne. Noin. Ja sitten mä jysäytän siihen Sä saat kyllä kohta tämän buildin sähläripalkinnon. Kato monta ruuvireikää. 4. Mieti, 2 tuuletinta ja vakiona 4. Niin. Tässä on tämmönen. Kato täältä. Niin tässä oli kiinni ne alkuperäiset tuulet. En tiedä tarvitaanko me sitä, mutta täällä on nyt ihan peruspiuhat. Ei mitään ihmeellistä. Sitten emolevyn asennus paikoilleen, ja tää on nyt itse asiassa semmonen palikka tää Riseri, että tää kannattaa ehkä jo asentaa tässä ilmassa, ettei se taivu tai jotenkin jää tonne. Ota siitä se niin, ja sitten tässä on tää suoja pois. Eli tää Riserin tehtävähän on tosiaan viedä toi näytönohjaimen paikka tonne kotelon toiselle puolelle. Saanko sä nyt jotenkin Mä pidän nyt tätä ensin tässä. Mä sanoisin, että sä voit ihan laittaa sen ehkä kyllä paikalleen, niin mä sen jälkeen saan kyllä sen aseen. Ei mene tonne. Kyllä sen pitäisi mennä. Nyt on paikallaan. Niin. Sitten? Painat sen. Se on aika jäykkä. Joo, toi kaapeli on aika jäykkä, niin se on nyt oikeastaan se ainut haaste. Tässä on ihan hyvä itsestään asentamisen kannalta. Tässä on tämmöinen ihme muovinen tuki, mikä estää tavallaan myös, ettei toi kaapeli pääse taittumaan liian niin kuin tiukasti tosta, niin se helpottaa tuota asentamista aika paljon. Semmoinen hyvä ominaisuus näissä kotelon mukana toimitettavissa ruuveissa, että näissä pussukoissa nyt lukee tää, että mihin nämä menee. Ei tarvi arpoa. Ei tarvi arpoa. Eli tossakin on nyt 5 ruuvia emolevylle. Mä tunnen semmoisen henkilön, joka on laittanut välillä aina vääriä ruuveja tonne. Taas niin mukava kun on tämmönen mini-ITX emolevy, niin tiedätkö mitä? Tässä on puolet vähemmän ruuvipaikkoja. Niin, sä voit jättää niistä vähästä vielä puolet pois. Niin. Eli vedätkö sä nyt emolevyn 2 kiinni? Täytyy kyllä sanoa, että mä nyt taas vähän ihailin tätä kohtaa tässä, mä huomasin sen vasta. Aha, okei. Tää on muovinen. Eli kato, se estää, ettei noi taivu niinku liian tiukalle. Ja siitä oli tosi hyvä asentaa se. Sitten emolevy on paikallaan, niin nyt varmaan, koska tässä on se tilanne, että emolevylle kytketään paljon kaapeleita, niin ei ruveta pistämään all-in-onea tähän päälle. Niin kaikki kaapelit kiinni ja sen jälkeen ruvetaan pistämään sitten pumppuyksikköä ja asentamaan ja näytönohjaa sitten ihan viimeisenä. Joo, vielä näyttää tämä tilanne aika tämmöiseltä avaralta ja avonaiselta, niin se on ehkä hyvä tehdä se tässä kohtaa. Joo, no niin, sitten vaan kaikki kaapelit kiinni. Tässähän on nyt Juha tämmönen, katos tämmönen palikka. No. Se on tämmönen taikapalikka. Meitähän on tässä 2 tai 3. Joo, eli tuossa emolevyllä kun on niin vähän tilaa ja liitäntöä, niin Asuksella on tää on ollut meillä itse asiassa jossain aikaisemmallakin videolla. Tää on tämmönen pystykortti, mikä laitetaan kiinni tuohon emolevylle, niin saadaan täältä USBit ja 100 liitännät ja varmaan virta ja liittimet ja tommoset, niin tää täytyy nyt kytkeä tuohon emolevylle. Sä pistät sen sinne toi. Joo, tästä tulee vaan se ongelma, että pidetään se vielä niin sanotusti löysä. Tiedätkö mitä? No. Nyt tää ei ole enää niin avaran näköinen, kun meillä on joku 2 kaapelia kiittäisi. No, siellähän mä on. Ei kannata ihan hirveästi niputtaa nyt vielä, kun sen tulee se näytönohjaaja ja sen kaapelin veto. No just sen takia mä vähän niputan, kun nää jää tänne näytönohjaajan alle, että me saadaan se näytönohjaaja yleensäkin tänne paikalle. Miten sä oot sen tohon nyt laittanut? No et sä et kertonut. Ei se yllä ehkä tänne. No se ei oo sit taas niinku... Se on se kaapeli. Mitta-asia. Anna lisää löysää. Ei se oo enempää, se on nyt niinku maksimum. Sä oot niputtanut sen johonkin. No se on siellä niinku... On siinä silloin lisää löysää. Ei siinä oo. Sitten onks me nyt meillä on kaikki kaapelit kiinni. Näin vois varmaan sanoa. Nyt me laitetaan sitten toi all-in-one siihen eteen. Ja siis... Helpotetaanko me elämää ja demotaan tätä, mä otan täältä irti tämän kehikon vai haluatko sä laittaa sen? No pakko ehkä ottaa se irti. Tässä on muuten aika virtalähteenkin piuhat tulee loppujen lopuksi aika. Niin, mä sanoin, että siinä alkaa olla vähän niinku tiukat paikat. Siis tilaa on ruhtinaallisesti mini-ITX-koteloksi, mutta tuota. Täällähän on ihan erilaiset tuulettimet. Vielä tämmönen tuplamötkö. Hetkinen. On tässäkin tuplamötkö, mutta vähän eri. Niin, mutta pointtihan on tässä kotelon rakenteessa ilmavirtauksessa on semmonen, että nämä tuulettimet puhaltaa ilmaa tuosta edestä sisään. Ja tässä tapauksessa nyt se tulee sitten myöskin prosessorin jäähdyttimen läpi sinne sisään. Eli tavallaan se lämmittää sitä ilmaa, mikä tulee sisään. Ja sitten sitä kotelon sisällä olevaa ilmaa työnnetään näillä 2 ylöspäin. Ja sitten myös... Tai imetään ylöspäin. Ja sitten myös... Näytönohjaaja kun on tällä puolella, niin...
Niin ja kun kerran useimmilla sivuilla on myös tämmöistä verkkorakennetta, Niin se tulee sieltä on ainakin mahdollisuus päästä ilman liikkumaan sitäkin kautta. Näytönohjaaja on nyt sitten täällä reunalla ja se ottaa viileitä ilmaa täältä kylkimessin läpi sisään ja työntää sen sitten alaspäin niin tonne pohjaan, siellä on tilaa ja sitten täältä takaa työntää sitä ja sitten osa nimee nämä pois. No nää nyt ainakin on semmoinen luonnollinen tehokas poistotapa täältä ylhäältä ulos. Yksi vaihto periaatteessa olisi laittaa nämä tuulettimet niin näin päin, että silloin niin jäähdyttimen lämpö menisi suoraan ulos. Mutta silloin se työntäisi sit taas näytönohjaimen lämpöä osittain tuolta prosessorin jäähdyttimen läpi. Niin se on melkein suurempi kuorma se näytönohjaimen tuottama lämpö prosessorin jäähdytykselle kuin toisinpäin, että prosessorin jäähdytyksestä ehkä jonkunlainen osa vähän lämmittää näyttikseen. Joo, koska pelikäytössä näytönohjaimen tehonkulutus 5070 Ti:llä on jotain 200 wattia. Ja sitten samanaikaisesti prossulta ei kuitenkaan 70 wattia, ehkä 80 wattia. Niin se on parempi lämmittää prossulla sisätiloja kuin lämmittää näyttiksellä prossun jäähyä, joo. Eiköhän se valmistaja ole siis toisin sanoen niin jotenkuten miettinyt että mikä tässä on sitten. Mutta joo, ruvetaan nyt asentamaan tätä. Täällähän meillä on tämmönen... Meillähän on ollut aikaisemmin vähän ongelmia saada näitä menemään oikein päin. Milloin me asennettiin 3 kertaa, mutta siis... Joo. Eli tää menee nyt mun... Kato, täältä tuli superliitin. Eli tää tulee varmaan tuohon pumppuyksikköön ja sitten tulee virtakaapeli ja sitten tohon tulee tämä. Niin, ja tämä tulee emolevylle. Superkaapeli. Mä laitan täältä nyt toi Intel-kiinnikkeet pois. Ja siis tässähän on nyt huomiona se, että tästä pumppuyksiköstä ja LCD-näytöstä ei lähde mitään johtoja, vaan se ainoa iso liitin on täällä jäähdyttimen päässä. Niin, eli kaikki menee tänne yhdellä isommalla mikä sulla on siellä. Eli toisin sanoen täällä on sitten fiksusti viety näiden punosten sisällä kaikki kaapelit pumpulta tonne. Tää on fiksu tapa. Otatko sä tuntua pois? Helpommin pois näkyvistä niin, sitten. Tää on fiksu tapa toteuttaa tää pumppuyksikkö. Juu, sen sijaan, että siihen pumppuyksikköön kytkettäisiin joku 3 ei tässäkään näy mitään sen ihmeempiä. Tää on aika iso tää näyttö, mutta ihan näyttävä. Mitenköhän tää tulee? Se on putsle. Aikamoinen putsle on. Se on intelligence busle. Editori voi laittaa tässä kohta semmoisen kellon tosta pyörimään. Väärään väliin. Se vaikeuttaa tätä. Joo, nyt tosta kun laittoi taas heti kun sä aloitit, niin editorin vaiheessa kello pyörimään. Se oli sekunti. Se oli ainakin 20 sekuntia. Okei, tiedätkö mitä? Tää on hyvä, että tässä ei ole tuulettimia valmiiksi asennettu, koska tää NKT:n tapauksessa... Kai sä tajuat, että se tarkoittaa sitä, että kun ne ei ole valmiiksi asennettu, niin me voidaan asentaa ne väärin. Totta. Älä nyt tee mitään. Tää on hyvin herkkä hetki. Videoeditori saa meidät näyttää fiksuilta tästä kohdasta tätä videon kasausta. Huomasitko mä käytin Joo, tätä mä en kyllä, tää ei ollut mulla approved. Tai et sähkömeissillä käytä manuaali. Nyt ei käytetä kuin 2 ruuvia, tiedätkö minkä takia? Mulla on tämmönen superluutajärjestelmä. Mulla on vahva epäilys, että niin tää ei ole meidän viimeinen kerta, kun me ollaan ruuvaamassa näitä. Sen vähän se sun kytkemä kaapeli on taas solmussa. Ei se haittaa mitään. No se on milli ylöspäin. Eli meidän täytyy nostaa sitä milliä. Pystytkö sä? No joo, ei. Kun sä oot vaan irti, niin... No, kato, se oli ammattilaiset. No. Se on ammattilaiset ykkösellä laittaa tämmösiä. Mä voin kertoa, että NZXT Recry ei ole selkäkramppa. NZXT Recry ei ole kyllä ammattilaisuus edellä tehty. Nyt otetaan noin AM5-kannan nää vakio. Saanko mä tehdä täällä jotain johtohommaa vai onko mä vielä kiallon alasena? Sun pitäis sanoa se nyt niinku pikkuhiljaa. Saanko mä tehdä jotain johtohommaa? Sä voit tehdä nyt itse. Sit sä oot hetken päästä silleen, että onko sä laittanut näitä kiinni? Se on sen ajan murhe, sit jos sä teet väärin asioita. Näitä mä. Mihinkään me tääkin johtosarja niinku piilotetaan? Se on nyt sun murhees. No se on nyt yhtäkkiä oli sit mun. Se on sun puoli. Sä heitit niinku mulle vaan tästä. Se on sun puoli ja tää on mun puoli. Mä laitan nyt, haluatko että mä kerron sun mitä täällä tapahtuu täällä puolella? No. Tää menee nyt all-in-one pumppuyksikön kiinnityskorogeruuvit menee just nyt paikalleen. Huomaatko sä, että kun muistaaksä sä vielä se hetken, kun sä sanoit, että tässä on ruhtinaallisesti tilaa? On tässä tavallaan. Niin, alleviivattuna se tavallaan. Mä en nyt varsinaisesti tiedä, onko se tässäkö tapauksessa se ongelma tää kotelo millään muotoa. Mä keksin 2 ongelmaa tässä buildissa. Mäkin keksin. 2 on semmoista isoa ongelmaa.
Noin. Eli nyt tää käännetään näin. Ja Onko siinä jotain taas välissä, kun se tulee kanittamaan? otetaan toi näytönohjaaja nyt. Tässä pitäisi olla pelivaraa se. Pitäis 3 senttiä vajaa. Niin mähän katsoin niin tonne kattoon joo. No sä lupasit mulle, että siellä on 3 mulle mun senttiä. johdotuksille, että jos ei oo, niin... 3 senttiä sulla on. Eli Ai että, tää on Juhan mieliselle tän kortin tyyli. Asuksen 5070 Ti Prime. Onks tossa RGB-valoja? Ei. Oi harmi. No niin, tossahan on nyt tuossa Riserissa on tommonen tarra päällä, huomaatko? Joo, se pitäisi varmaan poistaa. Se on nyt pois. Sitten huomasitko sä myös tänne, että nämä PC Express Riserin nämä kaapelit on aika lailla tälleen niin Joo. Nyt tästä täytyy ottaa sitten tostakin, noi täytyy ottaa pois. Niin tarvii. Tästä täytyy ottaa varmaan itse asiassa alhaalla, niin korttipaikat on nyt niinku pohjassa. kaksi. Täältä saadaan ensimmäinen palikka irti. Ja kyllä tässä nyt niinku ihan erilaisia tämmöisiä niinku vaiheita myös on tässä tämmöisessä mini tietokoneen rakentamisessa. Tai näitä erilaisia vaiheita, mutta erilaisia ongelmien kanssa tässä niinku pähkäillään. Ehkä se on vaihtelun vuoksi ihan Se on juu näin. Nyt mä niinku... Nyt täytyy kyllä niinku taas miettiä. Onko siellä niinku tilaa? Mä en näe nyt. En mäkään näe mitään. Sä oot sillä puolella. No niin on. Tossa se nyt niinku periaatteessa olis. Ei hyvältä tunnu, mut... Tuntuuko pahalta? Jos se ei tunnu kovin pahalta, niin me ehkä hyväksytään tää. Kyllä mä se siihen niinku sai. Tää oli hyvä suoritus multa. Ja sitten tämä. Miniatyyriliitin. Missä se sijaitsee? No ei tääkään nyt niinku ihan optimipaikassa Sun ole. täytyy esitaivuttaa se Niin, mun täytyy tehdä maksimaalisesti. tommonen niinku... Kinkki. Tämmönen 90 asteen kulma tähän liittymään. Niin. Tiedätkö mitä onneksi tässä nyt ei pitäisi olla mitään semmosia virtoja kulkee. Noin. Niksahdus kuuluu. No niin. Vähän kuin selkäranka. Ja sitten toi tämä vielä tohon. Se on, tiedätkö, se on niinku vähän niinku siinä. Tiedätkö mitä? Tää on siinä. Tää on tässä. Pistääkö paneelit paikoilleen ja virrat päälle? Eli... Mitäs mä... Anna tänne, niin mä laitan. Sä saat Sä vaan kasaat niitä vaikka. Mä annan sulle sun paneeli. Mikä... Ai mun puolelle. Niin. Tää tulee tänne. Ehkä. Muista pistää ruuvit tiukkaan. Mitä sä nyt sekoilet? Pistä toi. Mä sain sut hetkeksi miettimään, että onko tässä jotain ruuveja, mitä pitää. Sehän kerrottiin tässä videon alussa jo, että tässä ei tarvitse ruuveja ja sä unohdit sen. Mä en oo unohtanut, mä en mitä sä sekoilet. Sitten vielä tässä vaiheessa sitten, onks tää kalvo täällä? Se on Sisäkalvo. tuplakalvot. No tiedätkö sä minkä takia? Joku tommonen sun tyyppinen rähmäkäpälä, kun sitä asentaa siinä moneen kertaan, niin siellähän on kaikki paikat ihan sormenjäljissä. Sisä- ja Sitten ulkopuolella. otetaan tosta vielä tommonen. Onko sulla mitään kalvoja siellä? Ei. Ei metallipaneeleissa ole kalvoja. Tähän jäi nyt tommonen... Jätetäänkö me siihen? Ei jätetä. Aika jännä, että se ei ollut tossa paperissa kiinni. Eikö se monesti oo? En mä tiedä, mutta nyt Nyt sulle jää siitä sormeen. mä pidän... Noin. Oli sen Jäi näköinen, siihen- on sen näköinen suoritus, että et ole ensimmäistä kertaa tuommoista tarraa Otan irrottamassa. tosta vielä. Nyt Siihen suotin. pieni tommonen liima. Virtakabeli kiinni. Täällä ei olekaan virtanappia erikseen poverissa. Nappia, mutta ehkä yksi vihreä ledi syttyi tonne emolevylle. Ja Sekin on nyt sitten mä indikaatio. painan tästä, niin nyt syttyi valorengas tohon ja täällähän Täällä pamahti syttyi RGB. NZXT kuule ja tämähän lähtee virrat, tuli tohon muisteille. Ja Toi on kyllä melko näyttävä toi. On. Sitten tässä on, kun tässä on niinku tummennettu tää lasi, mutta sitten tää on ihan tässä kiinni, niin tää näkyy tästä aika tälläin selkeästi. Ja tähän saa nyt sitten tähän näytölle, että tässä kustomoituu informaatio tai jopa sun kuva. Tai IoTikin logo. Joo. Eikö se ole vähän sen näköinen, että se olisi niinku vähän kelluva elementti, se näyttää vielä siinä keskellä? Siinä Joo, kyllä, koska tässä niinku tummenee tää. Ja sitten tietenkin täällähän on hyvin tämmöiset maltillinen
Onko se noita RGB. funktionaalinen? Että jos tämän asentaa lattialle, niin näkee vieläkin vähän valoja tuolta. Juu, En mä tiedä funktionaalisuudesta, mutta no niin, semmonen oli nyt sitten tietokoneen kasaus tähän NZXT UT H2 Flowhun. Ja miten Juha noin niin meni omasta mielestä? Opittiin asioita ja Joo. toivottavasti ehkä joku teistäkin, jos tämmöiseen koneeseen tai koteloon tulee koneen kasaamaan joskus. Niin, lopputuloksesta nyt voisi sanoa, että NZXT kyllä palkkasi ihan oikeat kaverit tämän kasausprojektin tekemään. Ja nyt jos tästä nyt eteenpäin lähdetään, niin sitten vielä kustomointi tähän All-in-Onein valaistukseen, että saadaan se mätsäämään toi värikirjo sitten kotelotuulettimien kanssa. Kyllä. Mutta joo, sanotaan nyt tämmönen, että ei ole pienikokoisin mini ITX-kotelo. Silti siinä nyt rakentelussa kyllä ihan tämä kaikki tila melkein tässä oli ihan tervetullutta. Että Kyllä se silti huomasi, että tietyissä kohtia on vähän enemmän, niin kuin, ei tarvitse ihan viimeisen päälle johtoja Joo. tälleen miettiä. Sanotaan nyt näin, että sinne menee nyt aika lailla kuitenkin kaikki osat, eli nestekierto 280 millisellä jäähdyttimellä maksimissaan. Näytönohjaajan kannattaa ehkä tuo 30 senttiä pitää maksimipituutena, että sinne jäi vähän johdoille tilaa. Niin jos litroja tästä otettaisiin pois, niin kyllä ahtaampaa tulisi joka suuntaan. Niinhän se menee. Ja sitten varmaan komponentteja pitäisi vielä tarkemmin valita. Et sinällään niin isokokoinen mini ITX-kotelo niin antaisi vähän sitä pelivaraa. Mutta pöytäpinta-alaa nyt ei mene sit kuitenkaan ihan niin Joo, että se on tässä korkeussuunnassa sit se. suunnassa, joo. Mutta semmonen pömpeli H2 Flow ja siihen vielä NZXT loput kilkkeet. Jos tykkäsit videosta tai buildista, heitä yläpeukku, pistä kommentteihin mitä mieltä lopputuloksesta ja jotain puuhastelua ja rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Moro!